No mutta oikein hyvää päivää just sulle ja tervetuloa uutisvideon pariin. Tänään sitten puhutaan leikistä laivalla, mikä on oikeasti vaarallista. Sen lisäksi puhutaan asiasta, minkä takia meidän suomalaisten pitäisi just nyt mennä torille. Sekä totta kai puhutaan monestakin muusta, että jos oot vielä uusi täällä kanavalla, tilaa myös kanava tuosta alta, niin et koskaan missaa uusimpia uutisia. Pist peukku, jos tikkaat näistä nyt kuitenkin uutisten pariin. Elikkä lähdetään liikkeelle tästä laivakeisistä, nimittäin puhutaan pelistä kautta leikistä, mikä oikein termi olisikaan tälle kuitenkin, mitä harrastettiin muun muassa viime viikonloppuna laivalla. Eli tämä laiva lähti viime viikonloppuna Turusta, mun kaupungista. Kyseessä oli Baltic Princess-laiva ja ilmeisesti joku talvirieharisteily myöskin. Ja täällä laivassa oli paljon kyydissä sekä ammattikoululaisia että myöskin lukiolaisia. Ja kyseessä on joku WhatsAppissa kiertävä tavallaan peli ilmeisesti, missä niinku jaetaan kuvia vaarallisista tilanteista ja mitä vaarallisempi tilanne, sitä enemmän saa myöskin pisteitä tässä pelissä. Siis ihan niinku pöhkö juttu, tai oikeastaan ei pelkästään niinku typerä, vaan siis niinku myöskin vaarallinen. Totta kai niinku nimi sanoo myöskin, että niinku tässä vaan niinku koitetaan niinku tehdä kaikkea niinku, mikä on oikeasti vaarallista. Niinku, mikä meitä ihmisiä vaivaa? Mä välillä vaan niinku mietin sitä, että niinku, mikä meissä on vikana, että me niinku tahalla koitetaan loukkaannuttaa itseemme. Ja nyt sitten ehkä mietitte, että miten tämä peli liittyy tähän laivaan. No kuten varmasti osa jo tajuskin, niin tää laivalla osa pelasi tätä peliä myöskin. Eli mikä oli homman nimi, niin kolme poikaa, täysikäisiä, just 18 täyttäneitä tyyppejä, mutta kuitenkin aika nuoria silleen, mutta täysikäisiä joka tapauksessa. Niin sitten oli tää laivalla ja kaksi niistä poista meni niinku roikkumaan laivan ulkopuolisen kaiteen ulkopuolelle, roikkui niinku niissä kiinni ja yksi sitten kuvas. Ja tää oli sit niinku homman nimi, et siis joo. Niinku siellä niinku, jos vaan ote lipsuu, niin se on sitten niinku tiputus mereen ja hei. Huonolla tuurilla kylmä vesi ja kaikki, ne ei sitä tiedä mitä tapahtuu, että niinku selviääkö tosta ylipäätänsä vai ei. Ja jonkun typerän niin sanotun pelin takia tää kaikki homma, niinku edelleenkään, en tiedä mikä homman nimi. No tällä kertaa kuitenkin tässä ei käynyt mitään, osittain senkin takia, että tähän tuli väliä ulkopuolinen nainen, joka sitten niinku otti tämän yhden pojan niinku puhuttelun ja kysyi, että mitä nää duunaa oikein, onko se niinku ihan sekaisin, niinku, että mikä homma, miksi ne tekee tällaisia juttuja. Ja nämä pojat sitten haukkuu tämän naisen lyttyyn sen takia, että niinku, mitä sä meitä, niinku, et sä on niinku meissä vastuussa, me ollaan täysikäisiä, niinku, että sä tunne meitä, niinku, mene nyt pois siitä, että me tehdään vaan niinku, pidetään vähän hauskaa tälleen. Tavallaan nämä pojat on oikeasti on täysikäisiä ja näin, mutta siltikin. Niinku, hyvä vaan, että joku välittää, että joku ulkopuolinen tyyppi välittää oikeasti. No hyvin pian sittenhän kuitenkin tuli myöskin välillä laivan henkilökuntaa ja sitten nämä pojat joutui putkaan niinku, tämän risteilyn, niinku, laivan putkaan niinku, risteilyn ajaksi, että niinku, se oli tallessa ihan sen takia, että niinku, ne vahingoittaisi itseäänkään. Et joo, tosi typerä peli, ja mikä tässä on kaikkein niinku, tavallaan niinku, harmittavinta, niin tämä ei vissi joka kerta myös laivan henkilökunnalle, kun tätä on niinku, sattunut, että niinku, vastaavan pelin takia niinku, joudutaan ottaa porukkaa niinku, putkaa laittamaan. Et, mitä? Siis niinku, roikuta sitä niinku, laivan kannalta, niinku, GG, niinku, älkää tehkö perässä, älkää missään nimessä tehkö perässä. Et mä en tietenkään toivo, että kukaan tipuu laivan kannalta alas, mutta siitä huolimatta nämä vähän niinku kerjää sitä oikeesti, niinku kerjää turpaansa periaatteessa. Niinku. Et jos tuosta tekee, niin jos joku joskus tippuukin, niin onko se mikään ihme? Ei mun mielestä. Toivottavasti näin ei käy, mutta siis niinku, vähän vaan tuntuu sitä, että tässä vielä niinku käy joku vahinko. Että tämä päättyy vasta sit, kun joku oikeasti loukkaa itsensä pahemman kerran. Siltä musta tuntuu valitettavasti. No mutta joo, sit taas eteenpäin. Ja nyt puhutaan kummelista. Tiedättekö te kummeli? Varmaan osa ainakin tietää, jonne te ei ehkä tiedä vai tiedättekö. Ehtäkää kommentteja, onko teille kummeli tuttu vai ei. No mutta kuitenkin, nyt torille nimittäin. FC Barcelona, maailman seuratuimpia futisjoukkueita, käytti kummelisarjan tällaista gifiä Twitterissä, kun Barça pelasi Lyonia vastaan tasapeli mestareiden liigassa. Eli täällä ollaan, kuten näette, 29,1 miljoonaa Twitter-seuraa, niin kuin aika paljon kieltämät. Mäkin on yksi niistä, ja näin. Ja mennäänpä pikkusen alaspäin tätä Twitter-fiidiä, niin me löydetään kummelipätkä täältä myöskin ihan kohta. Elikkä se tuleepi tässä. Jätetään tykkäyskin tähän, kuten näette. Siis kummeli pääsi Barsan Twitterin kaikkien vuosien jälkeen. 19. helmikuuta 2019, tämän viikon tiistaina. Barça ja Lyon, tai Lyon Barça niin päin, mutta siis kuitenkin päättyi 0-0. Ja Barça totta kai oli vähän tyytymätön tuohon tulokseen, että niinku ei yhtään maaleja kummallekaan. Ja sitten tähän sopi kummeli, tämmönen gifi, niinku vitsit. Mun lempiseura futiksessa ja kummeli yhteispelillä. Mikä olisiko sen parempaa, en ees tiedä. Tsekataan kommentteja, kuten näette. Täällä on myöskin paljon suomalaisia. Tuun nyt Heikki pois sieltä jo. Paljon kummelirepliikkejä, ai että. Siis Suomi on niinku vallannut tämän. Tässä on nyt vaihteeksi. Täällä on väli jotain muitakin kuin, tai niinku ulkomaalaisiakin, mutta pitkälti kuitenkin niinku suomalaisia on tää Twitter täynnä niinku tämän twiitin vastauksissa. Mut siis oikeesti tää päivä.
kun mä näin Kummelin ja Barsan yhdessä. En olisi viime viikolla vielä uskonut, että niinku tää päivä joskus tulee eteen, mutta näin se vaan tapahtui sitten. Kummelin ja Barcelona yhteispelillä voittoon, kyllä. Joo, se siitä. Mutta torille tosissaan. Tulko se torille myöskin? Turun torille on tossa vieressä. Tulkaa sinne, jos haluatte. Mä oon siellä. En lupaa, että on se koko päivä, mutta siis kuitenkin. On tää vaan hieno juttu. Mut sit eteenpäin. Elikkä puhutaan pikkusen puhelimista. Mulla on iPhone, mutta ei kuitenkaan taitu ainakaan kovinko paljon. Mutta kenties tulevaisuudessa me nähdään myöskin taittuvia iPhoneja. Ehkä olette kuullutkin tästä jo. Moni firma on tekemässä ja on ehkä tehnytkin jo niinku, tavallaan niinku tällaisia malliesimerkkejä, niin taittuvia puhelimia. Ja millä taittuvia? Joku simpukkapuhelin vai? No ei, en mä sitä meinaa, vaan siis niinku ihan kosketusnäyttöjä, joita pystyy siis taittelemaan kasaan yksinkertaisesti. Ja tässä on pieni pätkä tähän liittyen. Ja nyt sitten myöskin Apple on hakenut patenttia omaa taiteltavaa puhelintansa varten, siis miettikää tulevaisuutta, taiteltava iPhone. Ja tähän väliin kysymys teille, elikkä mikä on sun MP taittuvista puhelimista ylipäätänsä, onko se siisti juttu, onko se vähän silleen huonompi, onko tämä niinku kiva juttu vai ei ylipäätänsä, että niinku puhelimet taittuu jatkossa todennäköisesti, tämä on niinku uutta teknologiaa, mitä tullaan varmasti näkemään jatkossa aika paljonkin, mä uskon ainakin näin, että niinku taittuvuus on ehkä tulevaisuutta. Että jatkossa voi olla niinku vaikka iso puhelin, mutta se taittuu taskuun silleen kätevästi pienempään kokoon. Voi olla ihan siisti juttu sinänsä, että niinku, ehkä tossa tulee joku niinku isokin juttu jatkossa, että ehkä jatkossa kaikki puhelimet taittuu. Et nyt on ollut viimeiset vuodet, tai niinku, vuosi kaksi on niinku, aika samaa niinku puhelimallisessa ylipäätänsä, että niinku, niissä on aika monissa tismalle samat jutut käytännössä. Pikku eroja siellä täällä, mutta ehkä nyt uusi juttu on se taittuvuus sitten, mikä niinku erottaa tavallaan uudet sekä vanhat puhelimet toisistaan niinku selkeänä isona tekijänä. Että aikoinaan vaihtui kosketusnäyttöihin niinku nämä perusnäppäimistöt, ja nyt sitten tulee niinku taittuvuus uutena ominaisuutena. Mutta jo ainakin te odotan iloa, että mitä tästä mahtaa tulla niinku taittuvista puhelimista jatkossa ylipäätänsä. Ei pelkästään niinku iPhoneista, vaan muutenkin. Mä toki enemmän niinku ehkä puhelimissa iPhone-fanboy tällä hetkellä ainakin, mutta muitakin malleja odotan todellakin, että niinku, ei se Apple mulla mitenkään pakollinen niinku malli missään nimessä. Ja sitten päästäänkin päivän vikauutisen pariin, ja arvatkaa mitä, mulla on jalassa farkut, kuten näette. Joo, farkut löytyy. Ei siinä, ja mä oon aika pitkä kaveri, niin mulla on aika pitkät farkutkin. Joo, mitä tää liittyy mihinkään? No kuunnelkaa nimittäin. Vaikka mun farkut onkin tavallaan aika pitkät, niin siltikin perussa luotiin pikkusen huom, pikkusen isommat farkut nimittäin. Se luotiin kerrostalon kokoiset farkut, elikkä nää farkut on 65 metriä pitkät ja 42 metriä leveät. 65 kertaa 42, niin joo. Ne mahtuu niinku jättiläiselle oikeestaan. No mikä tässä oli homma, miksi niinku tehtiin tosta niinku farkut ylipäätänsä? Niin koska ne voi. Ja nämä kyseiset farkut tehtiin Paris-nimisen tavaratalon sekä Kansas muotimerkin niinku yhteistyössä. Ja Guinnessin ennätyskirja myöskin vahvisti, että kyseessä on kaikkiaan oikein suurimmat farkut. Niinku kevyt pikku vonkale, 65 metriä pitkä, 42 metriä leveä. Niinku miettikää kokoa. Se on aika lailla valtava oikeestaan. Ja mitä veikkaatte, paljonko materiaali, mitä näihin farkkuihin käytettiin painoi yhteen, se oliko se tonni, kaksi, kolme, montako tonnia? Oikea vastaus on kuitenkin 6 tonnia. Wow! Ja ennen kuin joku pääsee kommentoimaan, että onpa tuhlausta, että niinku luonto kiittää taas, kun niinku tähän tällaisia farkkuja ihan turhaa, niin stop. Nimittäin, sen jälkeen kun tää farkut tehtiin, nää purettiin osiin, ja näistä tehtiin 10 000 kauppakassia, uudelleen kierrätettävä sellaista, että niinku myöskin luonto kiittää ihan oikeesti, että niinku hyvin tehty. Ennätysfarkut, ja myöhemmin niinku pistettiin ne niinku kauppakasseiksi. Tchadam, aika kätevä. Paris kauppaketju, nostan teille kuvitteellista hattua ennätyksestä, plus myöskin luontoystävällisestä teosta, että niinku, että myöskin pilon luontoa näiden farkkujen takia, että niinku, respect, nostan hattua edelleenkin, ja näin. Ja tässä olikin päivän uutiset tällä kertaa, puhuttiin vähän farkuista, laivan leikeistä kautta peleistä, ei niin kivoista, mutta kuitenkin puhuttiin niistäkin. Sitten mä käytin läpi tää Kummeli, FC Barcelona juttu, se oli kiva juttu, siis niinku oikeesti mielenkiintoinen mun mielestä ainakin, ja puhuttiin myöskin, mikä se yksi aihe oli. Se oli niin mitätön, se oli nämä taittuvat puhelimet, joo. Mut stop, nimittäin totta kai loppuun tietovisa kysymys, ja kysymys liittyy Kummeleihin nimittäin. Minä vuonna Kummelisarjan lähettäminen lopetettiin, tai missä niin kuin lopetettiin ylipäätänsä, vaihtoehto A, 2001, vaihtoehto B, 2002, vaihtoehto C, 2003, vai vaihtoehto D, 2004.
Mikä on se vuosi, kun kummeli päättyi? Legenda, kummeli. Legenda jo eläessään. 01, 02, 03 vai 04? A, B, C vai D? Aika vielä 5 sekkaa, eli 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja oikea vastaus on D, niin kuin Daniel. 2004 päättyi kummelisarja. Eli siitä on nyt aikaa jo kohta 15, tai noin 15 vuotta, että niinku on sit hetki aikaa kieltämättä niinku vierähtänyt. Mutta tää oli tässä. Jos pidit tästä videosta ja kummeleista, droppaimme tämän videon tykkäys. Tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi videoon. Se on siihen asti moro! Man, it's funny how this happened though. Thought I'd be a lawyer, now I'm stacking off a rapping show. Yes, it's in my blood to pack a venue bag and ravage hoes. So when you see my name, just know I ain't some fucking average Joe.